Minne me ollaan menossa? Korean tunnille. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Annyeonghaseyo. Tää vielä. Teeba. Just. Nyt me saadaan katseita. Niin saadaan kaikki kattoo meitä kuin pöliä. Ei oo eka kerta tällä reissulla. Joo, ellei osoitella, että ulkomaalainen. Niin sit katsotaan, että keitä noja. Tai sit tullaan silleen, hei, keitä te ootte? Ollaanko Facebook-kavereita? Ihania ihmisiä, minä tykkään. Tuolla on mun auto. Niin noi. Se on mun uusi auto. No niin, nyt mä menen autaan. Lähden ajelulle. Hei hei. Ehkä rupee satamaan. Taifuuni iskee. Taas. Se ohi koko ajan. Tässä niitä jatkuvasti menee. Varauduttu on. Lähtee lentämään kuin Mary Poppins. Kirsikkakin on mukana, mutta Kirsikka ei halua videolle. Sillä on riisivauva. Kauhea turvotus riisistä. Ei se ole välttämättä riisi. Oi. Oi, sori. Tää on niin parasta, kun nää pelaa palloa täällä. Sairaan hienoja kick. Mitä ne on? Potkuja. Suomi taas unohtuu. Ei voida kävellä. Ei voidakaan. Ei me nyt ihan niin ulkomaalaisia voida olla. Sieltä suomalaiset tulee. Oi herra jumala. Toivottavasti tää ei kestä yöhön asti. Niin joo. Aivan niin loppu. Tää on kyllä just tuntitauko. Paitsi että molemmilla tauoilla piti lähteä käymään. Se on mitä? Tonne ei kestä tätä. Ihania pariskunnia. Niin. Siis Sepä, ihana lässyllä. kuulenko katkeruuden puheessasi? Kyllä. Kateuden ja katkeruuden. Kyllä juuri se. Nyt on näin. Ei, hyvin menee. Ei. Hei, mä mitäs me Täällä tuon? ollaan ilman. Kuuletpas. Härski Martikaisella on puheenvuoro, niin. Koska täällä pitää olla ilman kaikkea. No niin, mennäänpä sitten tuonne. Auto tulee. Kävin kaupassa. Käytin 5 tonnia. Sensuuri iskee, että tämä pysyy perheystävällisenä vlogina. Minne mennään? Tuonne. Kato. Mä oon pidempi kuin Palmo. Ei, mä tein tämän hirveän virheen, että käänsin kameran toisinpäin. Kiitos vaan, että kun siellä kattoo, niin kiitti. Tästä lahjasta. Lähetään postissa Suomeen. Toiset tilaa vaimoja, toiset vauvoja. Oi. Vaimonkin voisi tilata tänne. Ai, ei ovet aukene meille. Hello. Noin. Luokkaan ja kengät pois jalasta. Näin.